Tilanderin Pasi, tilitoimisto Economer Oy:stä ja mut valittiin vuoden yrittäjäksi Nurmijärvellä vuonna 2025. Valinta oli tosi positiivinen ja iloinen yllätys mulle. Me tuotiin tämä toimisto Helsingin keskustasta tänne Rajamäkeen kotiseuturakkauden takia ja sen jälkeen tämmöinen valinta, niin se tuntui superhyvältä. Niin vuonna 2008 mun piti päättää, jatkanko mä isäni Seppo Tilanderin tili- ja isännöintitoimistoa. Se on tuossa 200 metrin päässä. Siinä olisi ollut valmiit asiakkaat, kumppaniverkostot, valmis toimisto, mutta sydän sanoi muuta. Mä en kokenut sitä omaksi asiakseni lähteä jatkamaan ja halusin lähteä kehittämään itsestäni tilitoimistoa olla supertähteä. Siitä eteenpäin kuljettiin kohti Economeria, käytiin parissa top 5 kokoluokan tilitoimistossa töissä noin 6,5 vuotta. Suoritin KLT-kirjaimet ja marraskuussa 2016 aloitin Economerin 0 asiakkaalla. Economer on tilitoimisto, joka toimii vähän omalla tavallaan. Sekä huomaa siitä, me ollaan kasvettu vuosittain joka vuosi. Ja me ei ole käytetty myyntiin ja markkinointiin euroakaan vuoteen 2023 mennessä. Eli 7 vuotta mentiin pelkällä puskaradiolla ja kasvu jatkui joka vuosi. Mä toivon, että mä pystyn olemaan esimerkkinä siitä, että ei aina tarvitse olla pääkaupungissa tai isossa paikassa menestyäkseen. Että myös pikkupaikkakunnalla sulla on mahdollisuudet. Economer on nyt 4 paikkakunnalla, mutta pääpaikka on täällä Rajamäellä, Nurmijärvellä. Ja mä oon tosi ylpeä siitä, että me ollaan nurmijärveläinen tilitoimisto. Mä kannustan kaikkia nurmijärveläisiä yrittäjyyteen. Jos tarvii apua yrityksen perustamiseen mihin tahansa, niin tuosta ovesta voi kävellä sisään. Me autetaan mielellään. Tehdään yhteistyötä ja menestytään.